Mä tiedän, Antsko, että sä oot varattu. Mä oon kuullut tästä juttuja, mutta kun me kerrottiin, että sä tuut tänne meille vieraaksi, niin mä oon kuullut monelta terveeltä heteromieheltä ja sitten ihan itsenikin kaltaisilta miehiltä, että sä oot muidenkin miesten mielestä tosi viehättävä. Miero on maahan. Voisitko siellä lopettaa tuonne? Jos me voitais istua tässä ihan niin kuin ihmiset istuu. Joo. Mitä se kysyy? Miltä tällainen huomio tuntuu valtakunnallisessa televisiossa? No, en minä oikeastaan siinä mitään se ihmeellisempää näe, kun Maikku Kiko, jos hän vaikka näkee jonkun hitoksen vettävän näköisen kaverin, niin kyllä minunkin alkaa puhelipiippaa hitokseen. Minusta se kuulostaa ihan normaalilta. Mä en ole koskaan ollut tai kokeillut, miltä tuntuu olla nainen. Minkälaista on ollut? Pitäisi. Mua kiinnostaa, se on kuitenkin sukupuoli, jota mä yritän ymmärtää. Minkälaista on olla nainen? Minkälaista sun mielestä olla mies? No kyllähän tämä aika hirveetä on. Varsinkin kun istuu noin ihastuttavan naisen vieressä. Tämä on vähän niin kuin maahan, nyt siellä voit lopettaa. Tämä on vähän niin kuin olisi buffet pöydässä, ei saisi maistaa. Nyt sun pitää suus kiinni, kuule. Minun ukko katsoo tätä ohjelmaa. No, tiedätkö miksi me on tullut tähän sun ohjelmaan tai teidän ohjelmaan, miksi me on suostunut? No varmaan sen takia, että tässä on siisti ollaan. No mie kun en oo siellä Twitterissä, siellä vissiin otettu. Niin, mie sain, Maikku tulosti, sä oot vissiin viitannut tämmösen viestin. No mä oon paljonkin viitannut. Ei mulla ole mitään anteeksi pyytävää, sä oot kirjoittanut sinne, että tuossa on hämmentävä, sillä rehellisyyden nimissä, niin Ansku on oudoltaan valmiin eroottisesti viehättävä. Eikö se siis? Mie romaahan. Ja sit sä oot sanonut, että sä rakastaisit minut. Pitääks tää paikkansa? No, mulla on semmonen intuitio, että mä ehkä saattaisin. Jos on jotain kummallista vetovoimaa. Mä tiedän, että tässä on jotain väärin. Mä en oikein saa päin, mikä tässä on väärin. Mut joku tässä on väärin. Tajuuks se pössillä, minkälaisen lumipallo-efekti se jotain? Mitä nyt on tapahtunut? Kyllä minä ymmärrän, mistä siinä Twitterissä on kysymys, että sinun pitää keksiä koko ajan niin ihan älyttömiä juttuja, että sitten kaikki porukat seuraisi sinut siellä Twitterissä. Joo. Mutta ethän siellä nyt hitokseen voi mennä siellä mitä tahansa laukomaan. Minä olen soitellut 2 päivää nyt minun ukolle ja minun äiskelle, minun iskelle ja me Maikulle ja koko Imatra ja kaikki on tästä ihan kauhuissaan. Okay. Voisitko siellä pyytää minulta anteeksi tässä suorassa lähetyksessä? Mitä mä oon niinku tehnyt? Mä en ole mitään pahaa tarkoittanut. Tavallaan niinku, tässä oli toinen taso. Tässä oli, mä niinku yritin tavallaan lähteä sellaiselle... Ymmärrätkö Suomea nyt oikeasti yhtään? No minä haluan sanoa no ainakin sen tässä suorassa lähetyksessä, että koko Suomi ja Imatra ja kaikki siellä Imatran rossos, niin minä en ainakaan rakasta sinut yhtään. Mä oon tosi pahoillani. Anteeksi. Minä pistäisin sinut nippuun, kun siellä on tommonen pulkannaru, niin minä viitin. Käydään. Käydään kuolemaan näyttää hyvältä.